sinnepä lähti raatosprinteri ja täällähän tuli vaikka minkä näköistä härveliä vaihossa. Oikein hyvä! On tämän vuorokauden sisään neljäs moottorikelkka kauppa, että on se hektistä täällä Kuusamossa tämä homma. No se on moro. Siinäpä on kärry tyhjänä ja sinne olisi tarkoitus lastata vähän tavaraa, nimittäin Polaris lähtee kyytiin ja sitten lähtee myös Larveni kyytiin. Mä oon lähdössä vähän joululoman viettoon tonne Kuusamoon. Niin. Mähän otetaan sinne Larveni mukaan, koska mitäpä mä siellä täällä Kuopiossa autotallissa teen. Siellä Kuusamossa on vähän paremmat, mä itse lähtäisin tätä testaamaankin ja ihmettelemään, että minkälainen laitos se tämä oikein on. Ja sitten tämän lisäksi lähtee tämä Polaris mukaan, nimittäin minähän on tämän myynyt. Se lähtee tonne Kajaaniin ja se on matkan varrella, niin viiän se sinne, tai puotetaan tämä sinne. Aika hyvin se lähtee. Se toimii kyllä hyvin. Eipä sitä tarvi käyntiin laittaa, kun me tehdään sitä tällain sinne. Tällain pakilla. Se meni sinne. Sitten pitää nämä suksetkin muistaa ottaa. Siinä on erilliset nämä sukset tässä Larvenissa. Sitten pitäisi tämä rönttänä saa tuonne kärrynkyytiin ja se onkin vähän isompi urakka se. Äsken otettiin hihna tältä pois, niin se vähän ehkä keviämmin rullaa. Ja niin. Sehän pitää saa pakkieellä eli peräeellä tuonne sisälle, niin lähdetäänpä kahtelemaan. Miten se sinne asettuu? No niin, siellä ollaan jo menossa sinne päin. On se ihan mukava, kun se moottori toimii ja sen pystyisi pakittamaan tuonne. Ei muuta kuin riustotaanpa vielä vähän, niin kyllä se polle kohta siellä on. Ja kahtakaa, sinne se vaan meni. Oli se oma hommas. Aina ylämäkkeen kiskoa tämmöstä. Ja nyt on sidottukin eestä ja takka, niin eiköhän tuo tuolla pysy. Huomenna sitten töitten jälkeen niin napataan kärry Volvon perään ja lähdetään ajelemaan kohti Kuusamaa joululoman viettoa. Nyt tuli talliin vähän taas tilaa. Otettiin sukset ja ai niin jääkikko, mailla meinas jää. Hyvä, tarkistin tuon. Day two. No niin, hypätty seuraavaan päivään ja nyt ollaan saatu Volvon perään tämä kärry laiteltua. Ei muuta kuin kohti Kuusamoa. On se hyvä, että on ihan tilava auto ja nyt ihan kohtuu tilava kärry, kun eihän minä muuten selviäisi. Sitten tuli vararengas tänne kiinniteltyä. Se on tukevasti tuossa noin. Se ei ole ikinä haitaksi, jos on mukana. Ja. Ei muuta kuin tankin kautta lähdetään sitten polettamaan kohti Kuusamoa. Volovan nyt en ole vielä ihan hirveänä esitellyt, mutta tämä on ihan ollut kyllä hyvä peli. Hyvät penkit ja muutenkin mukava matkustaa. Pitää tästä tehdä jossakin vaiheessa esittelyvideo, kun minä kerkin. No niin, Volvo käytiin tankilla äsken ja nyt lähdetään sitten kohti Kuusamoa. Me ollaan siinä rippimittari ja polttoainemittari. Ihan mielenkiintoista nähdä, että paljon tulee tuo kulutus olemaan. Ja sitten kun lähdettiin ajamaan, niin heti sytytti ABS ja luistoeston valot. Varmaan joku apsianturi sieltä heti pimeeni, niin pitää nyt nätisti ajella, koska siellä nyt apseja ei oo. Tämmöstähän tämä ensimmäistä, heti kun ensimmäistä kertaa kärryn kanssa lähdetään ajamaan, niin heti Volvo tekee tommosen tempun. Ja kyllä tässä kohta 10 000 tällä ajettu ja ei oo ennen juuri noin oireillu. No niin, sieltä polle puotettiin tänne näin pihalle ja siihen se jää ottamaan kunnostusta, jospa siitä vielä laite tulisi. Ei muuta kuin lähdetään kärry kiinni ja jatketaan matkaa kohti Kuusamoa. Mitä tahdot? Uuden
siellä killuu apsi ja luisto-oston valot ja tosiaan se alkoi tekemään, kun laittoi ton kärryn perä ja peräkontti on ihan tänä tavara, niin mä mietin, että voisiko sinä olla vaan vähän on joku rengas vähän tyhjempänä, että se niinkö tuo pyörimisero nyt aiheuttaa tuommoista hämminkiä. Sitten lähdin etsimään näitä renkan täyttämispaikkoja. Tää on neljäs paikka, missä mä käyn huoltsikka ja ei yhdessäkään oo täyttämismahdollisuutta. Tää on kyllä surkealla mallilla. Ei mitään, ajellaan nuo valot taulussa taas eteenpäin ja katsotaan olisiko seuraavalla huoltsikalla. No niin, Kuusamosta löytyy heti. Nyt on täytetty tasaiset ilmat. Sitten katoahan tänne meillä joku pussi tarttunut tuota matkan varrella. Minä näinkin, kun mä tän päältä ajelin. Ihanpä se roski. Sitten kannattaa testailla ihan, että ei ole laakerit lämpimänä, että siellä rullaa hyvin ja ei jarru laaha tai laakeri ole sökönä. Mutta joo, katsotaanpa nyt, auttako tuo meidän ABS-ongelmaan. Tuntuu kaasupolkimessa niinkö täryttäis niinkö ABS-jarrua vasten. Vähän niinkö jarrua painaa ja sitten se täryttää, niin kaasupolkimessa vähän sillain tuntuu, että en tiedä mikä se. Joku varmaan apsianturi siellä antaa vähän jotakin herjaa. No niin, perille selvitty. Nytpä se ei sytyttänyt noita apsia luistoiston valoja. Ja kahtakaapa tätä keskikulutusta. Minä nyt ihan en usko tuohon, että se olisi noin pieni, mutta kyllä se varmaan siellä todellinen on siellä ehkä litra tuosta enempi, eli vähän yli 8. Joten onhan tuo jo huomattavasti vähempi kuin rinterillä. Toki nyt ajoin vielä erityisen nätisti, kun yllättävän pienellä kulutuksellahan tuo menee, jos tuo pitää lähellekään paikkaansa. No niin, hypätty seuraavaan päivään. Voitais kohta tuo larveni tuolta purkaa pois, mutta sitä ennen lähdetäänpä tuo homma yksi toinen homma alta pois. Elikkä, tämä vehe on todennäköisesti myyty. Kaupat on sovittu jo noin kuukausi sitten. Ja kolmisen viikkoa sitten mun iska ajan sen tänne Kuusamon tuolta Kuopiosta. Ja tälle päivälle sitten on kaupat sovittu tästä vehkeestä. Tää on täällä seissyt täällä hangessa nyt sen kolmisen viikkoa. Katsotaanpa. Onko meillä aluksikka avaimia täällä? Joo, onhan täällä avaimet. Aika pimi. Mitä luulette? Lähteekö ilman lämmitystä käynti? Täällä on parhaimmillaan käynyt 2-5 varmaan pakkanen. Ja no nyt ei ole kuin lähemmäs 10, mutta katsotaanpa mitä se sanoo. Katohan, aika kova peli. Sieltä se vaan hangesta lähti käyntiin. Jes, tulihas. No niin, sehän tuli sieltä hangesta ulos ja tuntui ihan toimivankin. Kohtapa näette, minkälaisia vehkeitä sitä tähän tulee vaihossa. No niin, sinnepä lähti rautasprinteri ja täällähän tuli vaikka minkä näköistä härveliä vaihossa. Heippa. No niin, ei oo rinteriä enää pihassa, vaan tänne tuli tämmöset kaksi lumipöllyssä olevaa moottorikelekkaa. Elikkä rinteri vaihtui tämmöseen kapistuksiin. Tässä on Polariksen Wildtrack 500 nestekone vuosimallia, olikohan 06. Semmonen työkelekka on se. Ja toisena kelekkana on Lynxin Enduro 500 vuosimallia 97. Ja yhtä hyvin
Se on aivan lumipöllyssä. Sieltä se paljastuu. Mutta tässä oli semmoinen erikoisuus, että tässä on pakki. Se on vähän harvinaisempi varuste tämmöiseen. Ajetaan seuraavaksi tuonne sulamaan talliin, niin nähdään kohta vähän tarkemmin, että minkälaisia vehkeitä ne oikein on. Täältä me vaan kurvataan tuon. Ainakin liikkuu eteenpäin. Se liikkuu taaksekin päin. Mahtava. Sitten toisen vuoron. Se on tämmöisellä katamariini suksilla selvästi tupla ohjanrauhat. Se oli sitä aikaa, kun oli tommosia. Ja kuka se täällä? Ruutikoira. No niin, katsotaanpa sitten tämä toinen reuhka, mikä se on. Elikkä tämä Polaris. Wild Track. Tämä on kunnon työkelekka. 50 senttinen tela ja penkki siinä on vähän elämää nähnyt. Tupakassa tyyti. En oo kelekassa ennen nähnyt. Ei oo tupakoita onneksi. Sähköstarttihan siinä on. Sitten mennä. Onpa raskas ohjaus yhdellä kädellä. Jep, siinähän se on. Täällähän näköjään takana komia takapoksi. Siellä on hakajousia ja jotakin telaston pyöriä. Selvä. Ja nytten otetaan tuo larveni tuolta kärrystä pois. Vähän tilaa tänne kärryn. Nimittäin kelekkakaupat ei loppunut tuohon äskeiseen kauppaan. No larvenia en tietenkään ole myynyt. Tässä videossa nyt ei lähdetä sen enempää tällä ajelemaan. Siitä tulee sitten ihan oma videonsa. No niin, nyt kun ollaan larveni saatu pihalle tuolta, niin sitten vielä yksi kelekkakappa tähän videolle, mutta kun lähdetään kahtelemaan. No niin, tosiaan kelekkakaupoille taas mennään. Tämä kauppa ollaan sovittu jo aika kauan sitten, tai luppuhelta tämä käy sitten kun tuun Kuusamon, niin tämän kelekan ostamassa. Ja tälle mulla on sovittuna jo valmiiksi sitten kaupat yhdelle kaverille, kenelle mä myyn. Mutta nyt tuohon ABS-juttu, että nyt kun me ollaan ajettu tässä jo jonkun verran sen jälkeen, kun käytiin renkaat täyttämässä eilen ja sitten nyt lähdettiin. Auto on toki nyt ihan tyhjä ja kärry on tyhjä, eli painoa ei ole. Nyt se ei sytytä apsin valoja. Ja kaasupolkimessa ei tunnu sitä semmoista pientä tärinää, mikä tuntui silloin ennen kuin se sytytti sen apsin valon. No niin, saavuttiin paikalle ja nythän ne sytytty ne apsin valot hienosti tässä äsken. Päästiin jo 50 kilsaa. Ja joo, täällä ollaan Vallioniemessä, eli Kuusamon kuuluvaa aluetta, niin nyt ollaan näköjään perillä. Katsotaanpa kohta, kun kelekka on kyysin. Palataan sitten asiaan. No niin, täällähän se tämän näköinen kelekka tällä kertaa, eli Artikkatin Jakki. Ja kyllähän me tosta äsken kaupat näppästiin ja seuraavaksi olisi tarkoitus selviä tonne kärryn perään. Elikkä tämmönen pitkätelainen pilikkikelekka on se. Tämähän oli ihan sähköstartilla ja pakkikin löytyi. Suksi muovi. We'll be right back.
No niin, siinähän se. Tämmönen peli tällä kertaa tuli nyt tähän pihaan. Artikkatin jakki. En ole koskaan omistanut tämmöstä peliä. Nyt ainakin tämän yhden päivän omistan. Nimittäin tämähän on jo myyty eteenpäin, että mun yksi kaveri tämmöstä vähän kahtelun, niin sille menee tämä kelkka sitten. Sekin kävän viemässä tässä jossakin vaiheessa sinne. Tämmöisellä yhdistelmällä lähdetään kahtelemaan joulukuusi. Nyt artikkatti käy kyllä terhakkaasti. Ehkä vähän voi tyhjäkäyntiä laskea. Ja hyvät leveät nämä suksimuovit siinä. Kuusen valinta. Summerikin toimii näköjään. Nyt me lähdetään viemään tämä tuonne kaverille Kurkijärvelle tämä kelekka. Tämä kelekka ei meikään omistuksessa kerennyt olla kuin puoli päivä. Me oltiin jo sovittu tämä kauan sitten. Ja sehän oli tosiaan, sehän oli, nyt kun me tämä kaverille vielä myyvän, niin se on tämän vuorokauden sisään neljäs moottorikelekka kauppa, että on se hektistä täällä Kuusamossa tämä homma. Ja vaihossa tämmönen näin söpöläinen kuule, pieni kuurakoira. Onpa se pieni. Joo ei, tämä ei ehkä tuu vaihossa oikeesti. Mutta aika on kyllä tosi söpö. Voi mahaton pimi. Että sinne jonnekin jäi artikka. On kyllä komia lumimaisema. Ja lunta tulee lisää, hyvä homma. Mutta tosiaan tänne Kurkijärvelle jäi tuo artikkatti nytte kaverille vilkkikelekaksi. Loistava valinta ja oli kyllä hyvä peli tuo. Mitä kävi ihan pikkulenkin testaamassa, että eiköhän tosta hyvän pelin saa. Ja. No niin, se olis Kuusamon loma nytten pikkuhiljaa lusittu ja sehän olisi tarkoitus ottaa tämä Lynx Enduro tonne mukaan. Ei muuta kuin ajellaanpa se sinne kärryyn. Ja tuolta noin tulee sitten myös joulukuusi matkaan, mikä haettiin tuossa pari päivää sitten. Tämä ei ole ihan vielä hyvä, kun tämä tökkää tähän. Tää kehitellä siihen ehkä vielä vähän parempaa. Sitten tämä joulukuusi. Uskaltaa kuvarkko oikeesti ihan omasta metästä. Joo, nyt tänne. Me laitetaan se tällain. Me laitetaan se tähän näin ja se kulkee täällä hienosti. Joo, hyvä. Onpa hyvä, että on kärry, niin on tilla. Suomussalmella ollaan. Ihan hyvin menee matka. Sehän sytytti taas tuossa noin 50 kilometrin jälkeen, niin ne apsin ja luistoiston valot. Välillä ei pala apsin valot ja välillä palaa. Sitten tuli katsottua Kuusamossa tiedokoneella, niin oikea taka-apsi anturi todennäköisesti siellä on sökö. Tai joku hämminkin siellä on. Nyt on aika haasteellista ollut tämä keli, että toivottavasti tuo pysyisi nuo valot pois, niin olisi vähän mukavampi ajella. Ei tarvitsisi ihan niin hissuksiin vedellä. Mutta joo, vielähän tästä on 300 kilometriä, niin ei muuta kuin Kuopiota kohden. Ja näin ollaan selvitty Kuopioon hallille.
Onpa muuten mukava, vaikka ollaan tämmöisessä suolavesi liuvoksessa ajeltu tota noin, niin nimittäin eipä muuten tarvi alkaa pesemään tätä kärryä, eikä Volovallakaan kyllä paniikkia. Ja tätähän mä kaipasin silloin, kun mä rintteri omistin, että ei tarvis pestä ihan niin paljoa. Mutta seuraavaksi otetaanpa tota noin, niin lynetsy tuolta perästä pois ja ajellaan se tänne talliin, josta mä mahtuu. Täällä on aika paljon nimittäin tätä tavaraa. Kävi äsken vähän puottamassa tavaraa täältä joulukuusen ja ynnä muuta pois. Ei muuta kuin ajellaan lynetsy sieltä kans pois. Sieltä se vaan tuli. No se vaan kärry meitä palaveli hienosti ensimmäisen reissu. Nämä pitää muistaa ylös. Hyvä homma. Alkaa muuten vähän täyttymään tallikelekoille. Eikö se ole hyvä merkki, kun talvi tulee? No niin, se toimi. Se tuntui toimivaan ihan jopa hyvin. Sitten seuraavaksi pakitellaan kärry tähän näin. Se onneksi mahtuu tähän aika näppärästi. Rintteri ei enää olisi mahtunut, kun tuossa on kelekkani. Mutta tuo kärry onneksi mahtuu. Ja noin, se saatiin kärry sinne. Mä laittoin vähän keulaa ylös, että paluu nuo vedet tuonne taakse tuolta kärryn sisältä. Ja katsotaanpa sitten, että paljon meillä oli tuon koko reissun kulutus. Kilometrejähän meillä tuli noin 1200. Ja siellä on tämän reissun keskikulutus. Mä veikkaan, että tuo on vähän alakanttiin, että kyllä sen väkisään se vähän yli 8 menee. Mutta tuon perusteella niin erittäin vähän. Ja niin, apsin valokka ei nyt viimeiseen 150 kilometriä syttynyt. Pitää nyt aluksi käyttää se anturi sieltä auki, että onko siellä joku kosketushäikkä. Tai sitten tarvittaessa tilaa uuden tonne oikealle taakse. Niin eipä sitten enää herjaile. Oli aika mielenkiintoinen, kun täällä tosiaan vettä sateelee ja oli aika liukasta tossa. Mutta onneksi nyt on loppumatka, niin no apsit ja luistoista toimi. Otin Kuusamasta, mulla on tämmönen ulosvetopultti DRA-kytkimille, muistaakseni. Joo, noin käytiin ensimmäinen kärryreissu Kuusamossa. Vähän reilu 1000 kilometriä ja kulutus Volvon mittarin mukaan 7,8, mutta kyllä nyt vähän yli 8 veikka sitä menee tällä yhdistelmällä. Rintterihän vei aina 10 vähintään satasella, niin sehän tekee 1000 kilometrillä 20 litraa vähempiä. 10 tonnilla se tekee jo 200 litraa vähempiä, jos litra maksaa sen 2 euroa. Niin sehän on 10 tonnilla on se 400 euroa säästöä. Nyt on vähän lynksejä tässä tallissa. Sitten yksi polariski. Tuolta aletaan laittelemaan ihan kohta, nimittäin mä oon saattanut tuoda sen tarrasarja. Kyllä, se oli semmonen video tämä. Lähdettiin Kuopiosta, todettiin, että Volvossa syttyi heti apsin valo, sieltä on niin Kajaaniin puotettiin Polaris Switchback, se meni sinne ja sitten ajeltiin Kuusamoa ja tuota noin. Sittenhän siellä tuli raatosprintteri myyty ja siihen tuli tuo Lynx ja sitten tuli Polarisen Wildtrackin vaihossa. Sitten vielä käytiin yksi artikkatti hakemassa ja sitten mä möin sen kaverille Kurkijärvelle meni se. Että aikamoista huiskettahan tuo näköjään taas oli. Sittenhän me loppuvideossa niin polkastiin takaisin tänne Kuopioon ja täällähän sitä nyt taas ollaan. Kiitos kun katsoit videon. Pistähän peukkua ja kanavaa tilauksen, niin me näemme sitten ensi videossa. Moro!